mä oon 12 vuotta. Mäkin oon 12. Ja me aloitetaan tänään tubettaminen. Ja videosta tuli ihan sitä mukaan, kun me jaksetaan tehdä. Jep. Siis mä oon riippuvainen mun puhelimesta, että mä tuijotan sitä melkein niinku koko ajan. Se on kun kaikki mun omaistus näin tälleen ihan koko ajan. Mä tykkään tää tulistelusta. Mä oon niinku harrastanut sitä nyt yli 5 vuotta. Ja mä oon aika hyvä siinä kyllä. Ja menkää seuraa mun nimillä Instaja, eli toi on IG-milla. Ja sit mä oon Sara Ruuska. Ja me ollaan tehty Sarankaan niinku tyylän 3 vuotta. Ja me puhutaan molemmat niinku papeet niinku tosi nopeasti, että välillä yleensä selvää, kun me puhutaan. Ja niin. Ja mä oon myös tosi urheilullinen, mutta myös tosi laiska. Eli mä harrastan yleisurheilua, lentopalloa, teneenvoimistoa ja golfia kesäisin. Mutta mä oon tosi laiskas. Silti. Ja muistakaa peukuttaa peukut ylös ja sä oot lisää videoita.